Moi! Tänään mulla on testissä tämmönen Peugeot e-Traveller 8 hengen sähköauto, tila-auto, pikkubussi. Kuten tuosta introvideosta jo näkyy, tässä sitä tilaa riittää erittäin hyvin. Täällä on tosi iso takakontti. Takakontti ei valitettavasti ole sähkökäyttöinen, mutta tilaa siellä on sitäkin enemmän. Lastenvaunut menee tonne ihan helposti silloin, kun 3 penkkirivi on paikallaan. Sen lisäksi sinne mahtuu vaunukopat ja ihan mitä vaikka muuta, kuten polkupyörä, jos näin haluaa. Mutta tosiaan valitettavasti luukku on käsikäyttöinen, vaikka tää on tämmönen täysin maksimiin varusteltu versio. Sivuovet sen sijaan on sähkökäyttöiset. Noin. Ja ne menee myös kiinni sähköllä. Kaikissa istuinpaikoissa löytyy Isofix-kiinnikkeet sekä keskimmäisellä että viimeisellä penkkirivillä. Nyt mä oon asentanut nämä istuimet tähän 2 reunimaiselle penkille niin, että mä oon siirtänyt sen penkin mahdollisimman eteen, että kuski vielä mahtuu. Sitten tässä jää 1 penkki vielä sivulle, jossa on helppo istua. Istuintilaa riittää erittäin mainiosti. Ja taimaiselle penkkiriville on helppo mennä. Näitä penkkejä on helppo siirrellä edestä takas. Ja tosta vivusta toi kaatuu sitten toi, pääsee takimallekin penkkiriville. Sitten istumaan tänne taakse. Täällä jalkotilaa riittää aikuisellekin vaikka kuinka lötkötellä. Näitäkin penkkejä pystyy siirtämään eteenpäin, taaksepäin ja juuttelemaan tästä vivusta, jolloin tonne tavaratilaa saa halutessaan lisää tilaa. Ja taimaiselta penkkiriviltä löytyy tupakan sytytin, laturi ja mukin pitimet. Tokalla penkkirivillä on itse asiassa mielenkiintoinen ominaisuus. Täällä on ihan normaali 230 voltin pistoke. Et sinne saa sitten muitakin laitteita kuin tupakan sytytin tai USB-käyttöisiä laitteita kiinni. Lisäksi nämä kaikki penkit on helposti irrotettavissa. Kaadan tän selkänojaan. Nykäsen tosta ja penkki lähtee paikaltaan. Nämä kaikki on samalla tavalla myös etu- ja toisella ja 3. rivillä. Eli tähän on kyllä todella helppo tehdä erilaisia tilakonfiguraatioita oman tarpeen mukaan. Nämä on kyllä todella näppärät nämä sisätilat tässä. Lisäksi tästä alluremallista löytyy sitten kattoikkunat, ilmastoinnit kaikille matkustajille. Erittäin miellyttävät kyllä nämä matkustamon puolen tilat. Tässäkin autossa on avaimeton liikkeelle lähtö, kuten oli siinä Volkkarissakin. Tässä se tosin vaatii sitä, että mä painan ensin jarrun pohjaa ja sen jälkeen painan start-nappia. Nyt auto on käynnissä. Sen jälkeen mun pitää tämmöisestä vivusta vaihtaa vaihdetta eteen taakse. Nyt on D päällä. Tosta nousee tollanen HUD-näyttö. Tässä autossa se ei heijastu mihinkään tuulilasiin, vaan tuohon nousee tommonen plexin pala. Tässä autossa tosin toi HUD näkyy ja kaikki muutkin näytöt näkyy erittäin hyvin polaroituja aurinkolasienkin kanssa. Tästä mallista löytyy lisäksi peruutuskamerat ja 360-kamera, jonka mä ihmettelin aluksi, että miksi se näyttää tolta, mutta sitten mä tajusin, että ei se oikeasti ole mikään 360-kamera. Se on peruutuskameran kuvaa, jota
tää sitten piirtää tolla tavalla, kun liikutaan taaksepäin. Eli se nyt ei ole varsinaisesti mikään 360-kamera, se on vaan tollanen mäppäys taaksepäin. Ja ainakaan mä en ole löytänyt tästä mitään tapaa saada sitä päälle silloin, kun esimerkiksi ajaa eteenpäin, joka on vähän kehnoa. Tästä löytyy 3 ajomoodia, Eco, Normaali ja Power. Mä oon ajellut nyt täällä normaalitilalla. Eco-tilassa ei saa edes ilmastointia ja viilennystä tai lämmitystä päälle, joten se nyt ei varmaan kovinkaan usein tule kyseeseen sellainen. Ajokokemuksesta. Tällaista autoa nyt tuskin kovin usein ostetaan minkään ajokokemuksen vuoksi, mutta tää on aika pakettiautomainen ajaa, että istutaan, koska pakettiautohan tää perustuu. Tässä istutaan korkealla. Näkyvyys on itse asiassa aika hyvä joka puolelle, kun noita ikkunoita tässä on joka puolella. Jousitus tässä oli, tai iskunvaimennus jotenkin tosi lötkö, että tää auto jää vähän niin kuin keinumaan edes takaisin kaikkien töyssyjen jälkeen. Matkustamosta kyllä tuli kommentti, että kyyti on tasasta, että se kai pääasia on, että matkustajilla on mukavaa. Tämän auton tää infotainment-järjestelmä on vähän mun mielestä vanhahtavan näköinen. Tässä on oma navigointijärjestelmä. Mä en ole löytänyt tästä Android-autoa tai Apple CarPlayta, eikä niitä ollut mainittukaan, että niitä tuskin on. Mutta toikin navigaattori toimii. Tässä on sovellus, jonka mä asensin. Sillä piti pystyä esimerkiksi esilämmittämään tämä auto speksien mukaan. Varmaan se toimii, en löytänyt sellaista tietoa, mutta monissa muissa sähköautoissa on esilämmitys ja esiviilennys etänä, joka on kyllä varmasti oikein mukava ominaisuus, mutta tästä en sellaista löytänyt. Tämäkin auto kääntyy tosi tiukasti, eli kääntösäde on kyllä hyvä näin isoksi autoksi. Et sen suhteen ei ollut ongelmia, oli yllättävän helpompaa pyöritellä pienissä tiloissa kuin mä kuvittelin. Mut sitten tullaan ehkä siihen, mikä mua tässä eniten on ahdistanut tässä autossa, eli kulutus on korkea. Eli tässä on 75 kilowattitunnin akku, eli se isompi akkuvaihtoehto, mitä tähän autoon löytyy. Ja WLTP-range on 330 kilometriä. Mutta siellä spekseissä kuitenkin lukee, että jos ajaa 130, niin sitten tippuu puolet pois. Me käytiin tuossa Porvoossa. Se oli semmonen 95 kilometrin reissu ja rangea, eli toimintamatkaa ton mittarin mukaan sillä reissulla hävisi semmoset 200 kilometriä. Matka oli suurimmaksi osaksi moottoritietä. Siinä ajeltiin pääasiassa 120 välillä 100, että rajoitusten mukaisesti kun ajeli. Nyt sikäli ehkä tämmönen Traveller-nimitys tälle autolle nyt on vähän hassu, koska jos joutuisi alle 2 tunnin välein latailemaan tätä, niin olisi se vähän ahdistavaa. Pikalaturilla kuitenkin 80% pitäisi kuulemma puolessa tunnissa ladata, että se nyt on ihan kohtuullinen. Itse mä kokeilin ladata tätä mun ihan normaalista pistokkeesta. 6 tunnissa se range hyppäsi 90 kilometristä 130 kilometriin. Mutta myös tässä kaupunkiolosuhteessa se 130 kilsaa tai se toimintamatkan arviointi tuntuu olevan pahasti pielessä, kun mä ajelin tässä Käpylässä Oulunkylässä varmasti alle 10 kilometriä, niin siitä toimintamatkasta hävisi 40 kilometriä. Tässä nytkin pyörii tuolla 35 toi kulutus, vaikka mä ajan tässä 30 tasasta tietä, että jotenkin tää kulutus on kyllä ihan niinku hurja. Ajotietokoneen mukaan
keskikulutus on ollut 30,3 kilowattituntia 100 kilometrillä, eli sen mukaan mun kotisähköllä siirtomaksu mukaan lukien, niin sähkön hinta on 12 senttiä per kilowattitunti, että silleen 3,5 euroa 100 kilometrin hinta kotisähköllä. Sitten jostain julkisista latureista se voi olla kolminkertainen, että sitten mennään jo 10, että se ei ole enää kovinkaan halpaa ajamista. Niin nyt tullaan motaarille. Kaikkien sähköautojen ominaisuushan on se huikea kiihtyvyys, joten lämää tiskiin. Joo, ei tää mikään kiihdytysauto ole, että ei mikään huikea suoritus olla 113 sekuntia suurin piirtein. Mutta eipä tätä autoa nyt varmasti tosiaan mihinkään kiihdyttelytarkoitukseen, mutta sanoisin, että noissa valtatie- ja moottoritie nopeuksissa niin ohittelu alkaa olla jo vähän tiukkaa, koska sitä vääntöä sitten näin korkean nopeuksilla ei enää niin hirveästi ole. Mutta kyllä tää paikaltaan lähtee liikkeelle ihan ok, ei tässä mitään valittamista sen suhteen on. Tässä on 100 kilowatin eli 136 hevosvoiman moottori, että siihen nähden yllättävän hyvin kiihtyy, että se sähkömoottorin hyvä vääntö siinä näkyy, vaikka teholukemat onkin melko vaatimattomat. Sellainen kokemus siis tää Peugeot e-Traveller. Kulutus oli oikeastaan se pahin negatiivinen puoli. Nyt kun tuo näyttää 50 kilowattituntia toi kulutusmittari tossa noin, vaikka rullataan hiljakseen